Höpö, höpö. Sulla on diagnoosi. Sulla on kaksisuuntainen mielialahäiriö. Ne on niinku paskamajoja! Autenttisia asumuksia maahanmuuttajille! Niissä voi asua! Ulkona on ihan helvetin kylmä. Voinko mä tulla? Mä tiedän, että mä oon ihan vitun läski. Oletko sä enkeli? Sä olet mun enkeli. Onko kukaan koskaan sanonut sulle, että sulla on tosi kauniit siniset silmät? Ei. Sä olet ensimmäinen. On mullakin siniset silmät.